Vuoden 1867 kevät koitti myöhään, vasta juhannuksen tietämissä. Vilja kylvettiin, mutta jo syyskuussa tulleet pakkaset niittivät kypsymässä olleet tähkäpäät. Nälkiintyneet kerjäläisten joukot vaelsivat kaupunkeihin toiveenaan löytää joku, joka antaisi ruokaa. Kulkutaudit korjasivat omaa satoaan. Aurora Karamzin oli jo pitkään ollut mukana hyväntekeväisyystyössä, kuten tuon ajan varakkailla ylhäisönaisilla oli tapana. Hänen Treskendan kartanossaan oli moni pyytäjä saanut yösijan ja ruokaa, mutta se ei riittänyt. Ihmisten hädän nähdessään Everstinnan mielessä kypsyi päätös, jota hän oli valmistellut jo vuosia. Syksyllä 1867 perustettiin vaatimattomaan puutaloon 8-paikkainen sairaala. Helsingin diakonissalaitos oli saanut alkunsa. Kulkutauteihin sairastuneita oli paljon. Myös hoidettavana olleiden äitien lapsista oli tarpeen pitää huolta, ja näin sairaalan yhteyteen syntyi lasten koti. Jokailtainen rukous, levolle lasken luojani, kuvasti hyvin ajan tunnelmia. Laitoksen ensimmäinen johtajatar Amanda Kajander oli tarmokas nainen. Hän kulki itse Helsingin kurjalistokortteleissa, hoiti sairaita kodeissa ja keräsi heitteille jääneitä lapsia lastenkodin huomaan. Myös prostituutio rehotti. Se uhkasi erityisesti maalta kaupunkiin työnhakuun tulevia nuoria naisia. Heidän turvakseen perustettiin palvelijatarkoti, jonka suojissa he saivat etsiä sopivaa palveluspaikkaa. Samalla he auttoivat diakonissalaitoksen taloustöissä ja saivat yksinkertaista opetusta. Diakonissalaitoksen alkutaival oli ajoittain kovin kivinen. Auroran näkyä koeteltiin toistakymmentä vuotta yhä kasvavien tarpeiden törmätessä jatkuvasti huutavaan henkilökuntapulaan ja arvostuksen puutteeseen. Vuonna 1883 tilanne kääntyi. Liina Snellmannista tuli laitoksen uusi johtajatar ja toiminta alkoi laajata voimakkaasti. Henkilökuntapulakin helpotti hieman, vaikka diakonissan ammatti oli edelleen todellakin kutsumus. Palkan sijasta sisarille maksettiin vain pientä käyttörahaa. Saksasta omaksuttu sisarkotijärjestelmä tarjosi kuitenkin sisarille kodin, koulutuksen ja työn sekä sitoutui huolehtimaan sisarten ylläpidosta koko elämän ajan. Vuonna 1896 Helsingin kaupunki teki diakonissalaitoksen kanssa sopimuksen kahden diakonissan palkkaamisesta kotisairaanhoitajiksi. Kotisairaanhoito alkoi. Seuraavana vuonna valmistui Alppikadulle uusi rakennus, johon kuului sairaala, sisarkoti ja kirkko. Yhteiset hartaushetket ja jumalanpalvelukset ovat kaikkina aikoina olleet luonnollinen osa diakonissalaitosta. Hengellinen elämä on avoinna kaikille. Myös alusta asti annettu sairaanhoidon opetus sai vankan pohjan. Suomen ensimmäiset sairaanhoidon oppikirjat syntyivät sisar Liinan luennoista ja Alppikadun rakennuksesta varattiin huone röntgenlaitteita varten. Vain muutama kuukausi röntgensäteiden esittelemisen jälkeen. Vauhti hirvitti välillä Liinaakin. Alkutaipaleellaan diakonissalaitos oli ollut riippuvainen Aurora Karamzinin lahjoituksista. Aurora kuoli vuonna 1902, mutta hänen näkynsä jäi elämään laitoksen työssä. Isoja lahjoituksia alkoi tulla eri tahoilta. Lastenkotitoimintaa laajennettiin, perustettiin kodinhoitokoulu ja ensimmäinen lastensairaala luutuberkuloottisille lapsille avasi ovensa vuonna 1906. 1914 diakonissalaitos hankki Espoosta Pellas-nimisen maatilan kahta lastenkotia varten. Pellas viljelysmaineen toi merkittävän avun laitoksen elintarvikeomavaraisuuteen, joka muodostui pian tärkeämmäksi kuin osattiin arvatakaan. Itsenäisyys oli oraalla, mutta sen karmea hinta lankesi maksuun. Kansalaissota kylvi hävitystä kaikkialla.
Diakonissilaitoksella avun tarpeessa olevia autettiin riippumatta siitä, kummalta puolelta he tulivat. Vaikeista ajoista huolimatta työ jatkui ja voimistui. Päätoiminen johtaja johtajattaren rinnalla oli tuonut johtamiseen vankkuutta. Myös koulutuksen suosio oli kasvanut, joten diakonissoja voitiin aikaisempaa enemmän lähettää laitoksen ulkopuolelle, seurakuntiin ja erilaisiin hoitolaitoksiin. Alusta saakka diakonissalaitos oli pitänyt tehtävänään mennä sinne, minne muut eivät menneet. Kyntämättömiä sarkoja tuntui riittävän. 1920-luvun lopulla diakonissat ottivat hoitoonsa laitoksen urkurin kaksi kehitysvammaista poikaa, Martin ja Maurin. Sana levisi ja kehitysvammaisten omaiset alkoivat tuoda lapsiaan laitokselle hoitoon. Vajaamielisten hoitolaitos Rinnekoti perustettiin eläintarhan huvilaan jo vuonna 1930. Nykyisin Rinnekoti toimii Espoossa, myöhemmin hankitussa Skogbyn kartanossa. Vähän aiemmin vuonna 1928 oli käynnistynyt vanhusten laitoshoito ikääntyneille sisarille tarkoitetussa Eelin kodissa ja sen yhteyteen perustetussa vanhainkodissa. Sotavuosina monet diakonissat kutsuttiin puolustusvoimien palvelukseen. Laitos kärsi myös pommituksista. Sodan jälkeen paluuta entiseen ei enää ollut. Yhteiskunta oli muuttunut ja diakonissalaitos kulki yhä enemmän kohti nykypäivän ammattilaisorganisaatiota. Lopulta sisarkotijärjestelmä lakkautettiin vuonna 1959. Koulutus oli koko ajan pysynyt yhtenä laitoksen toiminnan peruspilareista. Diakonissalaitoksen sairaanhoitajakoulu oli virallistettu vuonna 1932 ja vuonna 1969 laitoksen oppilaitoskokonaisuus sai nimekseen Helsingin diakoniaopisto. 3 vuotta myöhemmin aloitettiin seurakuntakuraattorikoulutus ja pian myös vajaamielishoitajakoulutus, kuten sitä tuolloin kutsuttiin. 70- ja 80-luvuilla Suomessa rakennettiin hyvinvointiyhteiskuntaa. Diakonissalaitos täydensi ja tuki kuntien tuottamia palveluita. Vuonna 1980 ostetusta Lauttasaaren tutkimuskeskus Oy:stä kehittyi nykyinen Diakor terveyspalvelut ja laitoksen omistavasta säätiöstä tuli lukuisine lääkäriasemineen yksityisen terveydenhoidon ja sosiaalihuollon merkittävä toimija. 1980-luvun lopulla perustettiin raittiutta tukeva päiväkeskus asunnottomille päihdeongelmaisille. Pian joukosta havahduttiin huomaamaan ne ihmiset, jotka eivät raitistuneet ja jäivät siksi vaille palveluita. Heille oli järjestettävä toisenlaista apua. Siitä käynnistyi diakonissalaitoksen nykymuotoinen diakoniatyö ja vähitellen syntyi myös käsite diakoniaprojekti. Monet sittemmin vakiintuneet toiminnot, kuten asumispalvelut kaikkein heikoimmassa asemassa oleville, ovat käynnistyneet diakoniaprojekteina. 90-luvun talouslama teki lopun Suomen ruusuisesta tulevaisuudesta. Yhteiskunta purki turvaverkkoansa ja välittäminen väistyi kovempien arvojen tieltä. Diakonissalaitoksen näky kärsivien auttamisesta siellä, minne muut eivät mene, eli kuitenkin yhä. Erityisenä työn kohteena olivat huumeongelmaiset, joihin yhteiskunnan suhtautuminen oli usein armotonta. 90-luvun loppupuolella tiukkojen rahoitusneuvottelujen jälkeen avattiin huumepoliklinikka ja vuonna 2000 aloitti toimintansa HIV-positiivisille narkomaaneille tarkoitettu palvelukeskus. Käsite syrjäytyminen sai uuden merkityksen. Tulilinjalla olivat nyt myös lapset ja perheet. Diakonissalaitos pyrki lievittämään hätää uudistamalla nopeasti lastenkotejaan vastaamaan laman tuomiin ongelmiin ja kehittämällä organisaatiotaan. Vakiintuneita hoitopalveluja siirrettiin vuonna 2004 uuteen tytäryhtiöön, Helsingin Diakonissalaitoksen Hoiva Oy:hyn, jotta Diakonissalaitos itse voisi keskittyä ydintehtäväänsä,
kaikkein hädänalaisimpien auttamiseen. Uusi haaste ja työsarka on alati lisääntyvä monikulttuurisuus, kidutettujen pakolaisten kuntoutustyö ja laajan etnisen kirjon sisältävä koulutus ovat vakiintuneet diakonissalaitoksen toiminnoiksi. Erilaisuuden kunnioittaminen on osa kristillistä diakoniaa. Sadan 40 vuoden aikana Helsingin diakonissalaitoksen on täytynyt kyetä jatkuvasti uudistumaan. Paljon on muuttunut, mutta kantavana perustuksena on aina ollut palveleva lähimmäisen rakkaus, vastuu ihmisistä ja yhteiskunnasta. Halu taistella hyvien asioiden puolesta. Eikä tuo perustus synny laitoksesta itsestään. Se on syntynyt ja edelleen vahvistuu niistä sadoista ja taas sadoista ihmisistä, jotka ovat tahtoneet tehdä äärimmäisiä asioita. He ovat oivaltaneet, että kärsivien auttaminen tuo elämään sen merkityksen, joka tekee elämästä yltäkylläistä. Heitä ohjaa kutsumus, näky ja Jumalan rakkaus, joita he haluavat välittää toisille.